biisi, johon lopettaa tämäniltainen kesäinen keikka. Toisaalta tolle kronologisesti olisi yksi vaihtoehto, on tämmönen kesälava, kesäinen tunnelma. Mut sit taas toisaalta kultaleveja on taottu 4 vuosikymmentä. Ensimmäisestä provinssin keikasta tulee muuten kuulleksi 20 vuotta. No, näistä ajatuksista ajeltiin, kun kävi sit tossa Lappajärvellä tasalla niin hyvä tuuri, että tavattiin erittäin hyvä ystäväni, suomalaisen viihteen kummisetä. Danny. Danny siinä toteamaan meidän pohdiskelevat olomuodot ja minä hänelle avautumaan tämän keikan päättämisen problematiikasta. Tähän Danny, että Tero, kyllä toi tee show kaipaa tuohon päätökseen vähän glamuuria. Mieppäs nuorempana viihdetaiteilijana hakemaan tuolta mun Mersun hanskalokemusta. Siellä on sulle jotain. Minä sinne paarustamaan pienen pojan askelin löytääkseni. Tämä. Muistatte varmaan elävästi Dannyn käärmysoon vuodelta 73. Dannyn nahkahousujen niiteistä rakennettu taikasauva on tällä hetkellä osa maanpaistojen kallisarvoista omaisuusmassa. Kerro vai suomiviihteen kummisetä, miten tää toimii. No, sano Danny, kun menetin vauhtiajoihin sinne sun valtavan naisvaltaisen yleisön massan eteen. Meillä on tosiaan siellä vähän sitä uutta kiiltävää suikeroista sauvaa. Voitetaan. Kyllä Danny tietää. Arvostelukykyyn liittyvät itse tutkiskelut päättyy nyt tähän. Nostetaan pitkä putki silmille ja katsellaan tuonne horisonttiin. Vielä on kesää jäljellä. Thank you.